Ennen kuin pureudutaan tähän mun takana lukevaan paikkaan, niin lyhyt toponymian oppitunti. Katsoessasi Itä-Helsingin karttaa saatat huomata epäjohdonmukaisuuksia. Esimerkiksi Itäkeskus ei ole virallinen kaupunginosa, vaan kuuluu Vartiokylään, Botbyhyn. Muita paikallisia alueiden nimiä ovat Vartioharju, Botbyåsen, Puotinharju, Botbyhöjden ja Puotila, Botbygård. Mutta nämä nimet ei kyllä nyt ihan täsmää keskenään. Syy näihin epäjohdonmukaisuuksiin on lähtöisin satojen vuosien takaa. Alueella oli jo 1500-luvulla Botteby, joka kääntyi silloin suomalaiseen suuhun sopivaksi Puotin kyläksi. Botteby nimittäin kirjaimellisesti tarkoitti Botte-nimisen henkilön kylää. Mutta 1940-luvulla Helsingin kiinteistölautakunnan kadunimikomitea kuitenkin päätti, että Botte tulikin ruotsin sanasta böte, eli merkkituli tai roihu, joka saattoi roihuta läheisen Linnavuoren huipulla. Siispä vuonna 1946 komitea vahvisti nyt Botbynä tunnetun paikan suomenkieliseksi nimeksi Vartiokylän. Komitea ei kuitenkaan tainnut uskoa omiin selityksiinkään, sillä Puoti etuliite jäi elämään alueiden nimiin. Siispä olemme nyt Puotilassa, emmekä Vartiolassa. Nimityskomiteoiden jälkeen ja ennen metroa Puotilaan rakennettiin 1950- ja 60-luvulla useita kerrostaloja. Kaserilta Ysärille tultaessa alueen väkiluku oli tippunut 10 ja palvelutarjonta oli samalla heikentynyt. Puotilan alueen synkkään kehitykseen oli kuitenkin tulossa piristys ja sen nimi oli metro. 1980-luvun lopussa oli rakennettu jo metrohaara Mellunmäkeen ja nyt oli vuoro tehdä Vuosaareen toinen. Mutta sitten iski lama. Suomessa pankit joutuivat velkakriisiin. Ihmiset ja yritykset ylivelkaantuivat ja joutuivat ulosottoon. Laman aikaan raha oli tiukassa, mutta metroa pidettiin tärkeänä hankkeena, etenkin sen suuren työllistämispotentiaalin myötä. Valtio tuki rakentamista 150 miljoonalla markalla, ja kaupunki puolestaan otti velkana elvytyspaketin metrohaaran rakentamisen aikaistamiseksi. Puotilan metroasemasta tuli lopulta valtion ja Helsingin välinen pelinappula. Kaupungilta vaadittiin säästöjä ja lopulta päätettiin, että Puotilan metroasemaa ei toteutettaisi ensimmäisessä vaiheessa, vaan metrorataan jätettäisiin vain asemavaraus. Lamaa seuranneen nousukauden aikana huomattiin, että rata tuleekin laskettua halvemmaksi. Puotilan asema palautettiin suunnitelmiin ja kaikki 3 uutta asemaa avautuivat lopulta vuonna 1998. Säästösyistä rata kulkeekin tässä Itäväylän kohdalla aivan maanpinnassa kiinni. Itäväylään nostettiin pari metriä ylöspäin ja tie kulkeekin metroradan kohdalla sillalla yli 100 metrin matkan. Puotilan metroasema sijaitseekin kallion leikkauksessa katettuna pinta-asemana Elimaan päällä, vaikka rata noin muuten sijaitsee tunnelissa tällä osuudella. Vuosaaren metron rakentaminen tuli itse asiassa lähes 18 miljoonaa markkaa halvemmaksi kuin alun perin arvioitiin. Kustannusten alittaminen ja isot infrahankkeet, tiedätte kyllä vitsin. Puotilan hämärällä tunnelimaisella asemalaiturilla saattaakin havaita hentoa luonnonvalaa ja jopa sateenkaaren. Puotilan metroasema onksi vähiten käytetyistä, sillä siellä kulkee päivittäin vain hieman reilu 6000 matkustajaa. Puotila on kuitenkin muutoksen alla. Legendaarinen ostari on purettu, sillä se ei yksinkertaisesti pärjännyt kolossaalisten naapureidensa varjossa. Purettavan ostarin tilalle rakentuu uusia asuinkerrostaloja, jotka tuo paikalle uusia asukkaita ja uusia sukupolvia. Jäämme innolla odottamaan,
itäisen boulevardikaupungin kehittymistä. Pidetään kaupunkiraiteilla.